No ensinnäkin täytyy sanoa, että oli hieno päästä tänne Hakkerin pelaa yhtä kasvattajaseuraa vastaan ja Luisketta vastaan. Ja tänään oli vähän teemana se, että haetaan niitä asioita, mitä ollaan reilinsä harjoiteltu, niitä kuvioita, sivurajoista, kulmista. Voitetaan saada sitä kautta onnistumisia ja erityisesti maaleja, koska nyt aikaisemmin peleissä se maalinteko on tökkinyt, niin tänään ohjelmana yhtenä ykkösteemana oli se, että saadaan se ketsuppipullo auki. Ja niin sitten saatiinkin, että 11 maali on mun mielestä ihan hyvä määrä päivällä. Joo, mitäs muuten fiiliksi pelistä? Ihan kelpo peli, että toki siinä puolella puhuttiin, että nolla pitäisi pysyä, mutta se nyt tällä kertaa jäi. Yes. Mutta muuten hyvät fiilikset. Joo, kyllä jäi hyvät fiilikset. Joo. Mitäs? Ilves! No joo. Pikkasen lähdettiin aluksi jo hakemaan, että yritetään pienessä kentässä niin pitää silti sitä palloa. Ja aika paljon tuossa oli kuitenkin niin, että oli 2-3 miestä uutta pelaajaa samaan aikaan kentällä. Niin, totta kai silloin tulee menetyksiä, mutta pelin teema oli se, että ehdottomasti rohkeasti haetaan vaan sitä pelitapaa. Tämä on kuitenkin semmoinen paikka, että nyt on ekaa kertaa panos, että harjoituspeleissä niin ehkä se ei ole näkynyt, ihmiset on vähän löysäillyt tai ei ole uskonut siihen, että se toimii. Niin vaikka paikoin niin se näytti tosi hyvältä, mutta ei se prosessi todellakaan valmis ole. Ei itselläkään, mutta niin kuin joukkueena. Joo, selvä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.